pieno. Istu. Onko pätevä tyttö? Jaka. Onko se pieni? Onko hienosti? Jossain tosi hyvin. Kyllä taitava. Mitä kuvasta? Jaka. Onko taitavasti? Jaka. Istu. Hienosti. Hyvä tyttö. Ei mitään ongelma. Se osaa tosi hyvin. Kuvaatko sä mulle, jos mä laitan strömmin? Hieno tyttö. Takaa. Hyvä koira. Kiki se osaa. Mä oon tän sun kanssa rallitakoilemaan. Kiki osaa hienosti. Istu. Hyvin. Mä oon.